Neljäosainen pirun sormus. Koottuna palaset hienosti kohdallaan. Ja jos käy näin. Elikkä simppeli koota. Jos pöydällä on kanssa vain 4 erillistä rinkulaa, aloitetaan siitä, että katsotaan isoimmat palat, eli reunapalat. Pistetään ne vastatusti ja päästään tämmöiseen tilanteeseen. Sen jälkeen keskelle tulevat palat käännetään koko paketti ylös alas. Nyt paikalla on nämä keskellä olevat palat. Käännetään sormus niin, että keskellä olevat palat muodostaa kahdeksikon. Ja kahdeksikon pienempi alapuolinen rengas tulee itteen vasta. Sen jälkeen käännetään nämä kahdeksikko alaspäin niin, että sormuksen alaosa on ylöspäin. Nyt täällä alhaalla roikkuu nämä isot palat. Sen jälkeen käännetään tätä vasemmanpuoleista rinkulaa 180 astetta. Päästään tämmöiseen pakettiin. Alhaalla roikkuu nämä isot palat ja ylhäällä on keskellä olevat palat. Rautetaan näitä kahta ylhäällä olevaa ja otetaan täältä vasemmanpuoleinen reunalle tuleva pala ja ujutetaan se alhaalla olevan kahdeksikon läpi. Nyt meillä on 3 palaa sopivasti yhdessä näin ja 1 roikkuu täällä alhaalla. Nyt ujutellaan vielä tämä alimmainen tonne hahloihin. Pidetään koko ajan nämä 3 tässä kiinni sormilla, ettei ne pääse levahtaa. Nyt kaikki 4 on viedetystä. Sen jälkeen vain painetaan sormus kiinni. Eikö helppoa? Nyt jos meillä on olemassa 6 palan sormus tai useampi. Se kootaan ihan samalla lailla kuin tämä 4-osainen. Periaatteessa sillä erotuksella, että perusosat, eli tässä on 4 perusosaa, niin silloin ne perusosat koostuu useammasta palasta. Eli 2 rengasparia pitäisi sopia viedetystä. Nyt täällä on vaan aina yksittäisiä. Ensin kootaan nämä keskellä olevat 2 yhteen, sen jälkeen seuraavat 2 ja reunalle 2. Eli ne muodostaa vain niin kuin yhden osan. Ja samalla lailla kootaan. Simppeliä.